tässä hyvinkin, että aika tilaavakin kotona. Tätä nyt näin, mutta nyt näkyisikö jotakin. Tämmönen näin. Mitä on ollut, että mä kuollut sitäkin. Joo, hyvä nukkua. Mä en vilipoden vaan vielä tässä, kun ei oo oikein aurinko lämmittänyt. No niin, kiitoksia. Oli hyvä yöpaikka. Ja nättiäkin täällä on kuin mikäkin. Vähän on vielä vilipone, mutta josko se tästä vielä lämpiää sitten. Tai tähän palokkeen. Ensimmäiset muutama 100 metriä paletta. Aurinko on jo vähän ylhäällä. Kello on 7:58. Eli siitä herätyksestä 23 minuuttia ehkä niin oltiin liikkeellä. Ja siihen sisältö kuitenkin aika paljon makuupussissa arvomista ja sääennusteen ja säähavaintien katsomista, että vieläkö lähen vai en. Ja tosiaan tiesäähavaintojen perusteella ne ei ole vielä yhtään lämmennyt. Lähin piste oli -1.6. Ja jospa se tästä pikkuhiljaa alkaisi lämmetä, kun aurinko on noin hyvin ja yllälle. Pitäisi olla myös myötätuulta. Toivotaan näin. Ja. Tiesittekö muuten, että pakasteessa on ollut pepantteja, niin ei muuten tule kovin hyvin ulos sitä tuubista. No, nyt tiedätte. Ei tämäkään ollut kuin onneksi 1-2 asteen pakkasessa kai. Mutta vähän aikaa kesti. Tunnissa ollaan päästy tähän. Missäs me ollaan? Ollaan ajettu reilu 9 kilsaa. Mutta ennen kaikkea ensin arvottiin makuupussissa, että nostanko vielä vai ei. Että katsottiin vähän säähavaintoja. Sitten mietin vielä vähän sitäkin, että mihin mä lähden, kun tuolta yöpaikasta olisi saattanutkin olla pikkusen lyhyempi kuin se toista reittiä, mutta en nyt sitten ruvennut säätämään valmiiksi hiottua kysymysmerkki reittiä. Samoin tähän tuntiin mahtuu ensimmäisen taukopaikan kautta kaupan etsiminen. Tuolla olisi ollut ainoat kaupat pikkusen sivussa reitiltä. Ja Google tunnisti 2 kylmäasemaa lähempää, mutta niin kuin mä arvasin, niin siinä toisessa oli kuin olikin kahvila. Ja siellä oli hyvät perseen huoltotilaatkin, joten senkin ehti tekemään ja vesipullot täyttämään ja munkinkin ehti syömään ja yhden sämpylänkin otin mukaan ja vähän vielä järjesteli tavaroita taas vähän paremmin, kun se oli aika hätäinen se lähtö sieltä kodasta sitten, kun se mennyt olla vähän vilipon. Vaikka tärisikin, niin ei kuitenkaan tullut ihan horkka, onneksi. Positiivista. No, nyt jatketaan tässä kohti Kauhajokea. Muistakohan mä oikein, kai se varmaan oli kauhean joku. Niin sehän tuossa piti vielä sanoa, että kun tuossa äsken tuossa kodassa sai nukuttua 2 tuntia tai ehkä jopa 2 tuntia ja vartin, niin sehän saattoi tuplata tämä kokonais unisumma, mitä ruskassa on nyt lähdön jälkeen perjantai-illasta alkaen saanut. No niin, kyllä maistu. Nukkuin kuin tukki. Ihan saakeli lyhyt tukki, mutta kuitenkin. Tässä menee vanha tie. Siellä jossakin menee uusi. Tää on kivempi. Tosia tien nimi. Loppusuora ja alkumutka. Pidään tästä. Tällaisia löytää, kun ajaa vanhoja teitä. Ajakaa teki. Se on kivaa. Kello on 11:48 ja 62 kilsaa takana noitten 2 tunnin aamuyöunien jälkeen tänään. Ja tähän se olisi kaiken kaikkiaan, en ole jaksanut laskiakaan, mutta olisiko se
vähän alta 1100, eli saattaa hyvin olla, että ollaan yli puoli välin. Hassu muotoista ympyrää. Kävin kahtomasta, olisiko sille voinut käydä. Taisi olla kivaa käydä. Vähän otsollakin ajamassa. En tosiaan kehannut, kun siellä oli joku reenaamassa. Kas mikä tie tää on? Ei oo vanha tie. Vaan tää on Myötäsen tie. Ja nytkin on sekä mäki että tuuli. Aika jees. Täällähän näkyy muitakin. Sitten kerkesikö tää nähdä tuossa omien kokoinen hirvijalotus. Mikä se ehtii sen tyskätä piilaa. Siellä se on. No, tässä tiekin kävi vähän tylsäksi, niin päätin poiketa tänne. Onko tämä vanha tie, mitä veikkaatte? No on se. Sopivan mutaanen ja se täällä on jotakin vanhoja soramonttia. Vedellä täytetty, näitä on ratsastettu aika paljon. Mennään vedellä vähän pitoakin loppuun, kun niin hyvin mutaa täällä. Kyllähän tällaisia kelepaa ajella. On tää silti mukavampi kuin se Latvian toiseksi pajassa soraatio. Joka sekin oli ihan jees, eikä mitään. Kaikki muut ei välttämättä ole. Mennäänkö käymään Paksalla? Jos jo arvasittekin, niin tämähän on vanha tie. Ja vanha tie on tullut tuosta, missä on erilaista kasvustaa. Sinne oikealle. Eka katsoa, että en mä nyt tänne välttämättä tällä kertaa mene. Kun tää ei oo edes pidempi reitti. Mutta sitten ajattelin kans, että tähän takapuoleen vähän kuitenkin sattuu tässä jo, että sille tekis hyvää saada vähän lepua. Ja semmonen joku vastalana tuossa raati ei oikein ole sellaista, mutta tämäkään ei ole sellaista. Siis vastalana tuossa raatiota, vaan pikemminkin lepua. Vähän oikein kiva. Laskeuduttiin Söderfjärreniin tänne Vaasan eteläpuolelle. Koko tämä helekkari, se on kenttä, on niin vanha meteorikraatteri. Täällä on meteoria, mikä on tosiaan tavallaan niin aurinkokunnan pienoismalli mittakaavassa havainnollistamaan etäisyyksiä. Tässä kerrotaan siitä, että jos kuinka iso tämä on. Ja tuolla nyt suoraan eessä keskellä on tämä yksi suurimpia vuoria paikalla. Täälläpä ei merkit. Mutta joo, lähdetään nyt tästä ensin läpi ja ihmetellään vähän aurinkokuntaa samalla. Into the middle of this old meteor crater. And here's the model of solar system in scale. That white ball there is the sun. And then when it comes to scale, we should have different ones here, different planets and so on. Here's one, and well, it seems like it's not that beautiful anymore than what I remember what it used to be. Pitää vielä kivuuta kiinni, mutta ylös sieltä kraatteista. Tuossa oli äsken pari merkkikiveä, missä toisessa luki, missä meren rantaviiva on ollut 500 vuotta ajanlasku alajälkeen. Sitten vähän myöhemmin, missä se on ollut silloin nolla-aikaa. Vielä 500 vuotta sitten, niin koko tuo kraatterin peltoala on ollut monta metriä syvää meren pohjaa. Saa tästä, kun me päästään tuonne päälle. Tästähän tulee varmaan yli 10% koko päivän nousumetrisestä yhdestä mäestä. Karmeni sanoo 70 korkeudeksi. Tuolla eessä kaukana jossain tuolla näkyy. Mennäpä paska täältä suolla. Tuolla kuitenkin näkyy Vaasan kerrostalo. Noniin, sitten päästäänkö laskemaan vähän alaspäin. Päästä läpi jonkun kartan mukaan, mutta peruskartan mukaan täällä ei ole mitään. Täällä
iso polku, nyt tarvii vaihteita. Anna, tähän pääsen läpi. Ei näy pyörätien merkkejä olevan täällä, niin mennään ajoilla. Saavumme Laskiluotoon. Tuolla näkyy Vaasan keskusta. Kohta saadaan toivottavasti toinen leimakortti, tai oikeastaan kolmas leima, mutta you know what I mean. Ja täältä pitäisi löytyä seuraava leima. Täältä näin. Ja kello on 16.36. Sitten täältä löytyy leimasi. Tämä nyt oli täysin suunnattelematonta, mutta minuutille ei samaa saapumisaika kuin Tartussakin. Nyt vessaan. Palataan. No niin, täällä mennään Vaasan rantaa pitkin. Tossa oli hauskaa, kun Vaskia ovella tuli Dot Watcheri ja poristiin siinä vähän aikaa. Ja heti kun pääsin tuosta oikopolkua pyörätielle, niin just siihen samalle sekunnille siihen tuli niin toinen. Nyt kokonaissalto kaikkien ruskien aikana tien päällä tavaa tuosta Dot Watcherista on se itse kolme. Mistä kaikki ovat nyt olleet mitä puolentoista vuorokauden sisään. Ja katsotaanko mä oikein, että tässä on äsken tuo maailman paras suomalainen, tai siis bulgarialainen. Aina menee se kanssa. Jätskin just. Mitäs mä käytellä jätskillä? No, ei ainakaan nyt tähän. Nyt on tämä Onkelahden rantapaanakin saanut maalaukset. Hän tästä laittoi Twitteriin joku aika sitten video silloin, kun olen just saanut Pouen pinnan, mutta maalauksia ei vielä sillä ollut. Vaasa komia. Täällä sattuikin olemaan sopivasti Vaasan uuden baanan avaajaiset. Noit makkaraa jonoa pitää mikäli onkaan, mutta ei. Ei tommoista jaksa ootella. Todella upeita, kun nämä reitit aina paranee vuosi vuodelta. Voimme hyödyntää niitä. Vähän epäästä. Piti tulla vähän tänne ruisailemaan vielä tää Vaasan rantareittiä. Tää on aika kiva. Tähän jatkuu siis tonne selkäni taakse etelään vielä vaikka kuinka paljon pidemmälle. Vaasan rantareitin varrella on myös, arvaatteko mitä? Täällähän on vankila. Vankilan sisällä on muutama vanrermetri, mitä en ole päässyt hakemaan. Ehkä ne vois sieltä pois. Lähetäänpä vähän tonne auringon suuntaan. Tässä on tosiaan paikka, missä kontrolli alun perin oli. Jossain tuossa noin. Ei oo enää. Se siirrettiin sinne Vaskiaan, missä minä jo kävin. Sen sijaan mitä täältä löytyis, täältä voisi päästä auringon suuntaan, länteen. Siellähän se puatti jo oottelee. Mutta kauanko minä joutun oottelemaan sen vielä. Otan 2 tuntia ennen lähtöä, eli 3 minuutin päästä. Ei ole vielä ihan hirveätä uhkaa, mutta sanoivat tosiaan täällä, että pitääkin käydä tuolta terminaalista kysymässä, että miten mennään. Miten ne pääsee. Siinä se nyt oottelee. Käy vähän itse katsoa, että mitä tällä tapahtuu ja mitä pitää tehdä. Sillä tuli lippu jo. Lähdetään venaamaan. 3 varttia saa suunnilleen odotella, että pääsee mahdollisesti ensimmäisten joukossa kyytiin sisällekin. Katsotaan. No niin, matkalippu haettu ja tässä pitäisi olla joku portti, joka pitäisi olla auki. Katsotaan onko. Ei oo.
No niin, päästiin lopulta siitä. Mä painin jotakin nappia ja sieltä kuului jotakin, koska mä en tainnut mitään selvää. Mutta tosiaan niin. Lopulta se ilmeisesti sanoi, että the door is open. 3 varttia voisi venäällä tätä. Tuolla noin on pyöräkaista. Tuossa noin. Josta mä ehkä pääsen ensimmäisten muassa kyytiin sanään. Ei täällä ainakaan hirveätä ruuhkaa vielä. On muutama rekka ja... No, syö vähän evästä tässä. Tässä tuonne laivaan pääsyä ootellessa. Erikäs hyvin niin vaihtaa kamppeet, pistää niinku lisää kampetta päälle. Sen mitä tarvii sitten kun illalla lähtee tuolle Ruotsin puolella laivasta. Ja kaikella mitä tarvii niin helposti saataville. Kaikki lataus- ja hygieniatarvikkeet repussa jo valmiiksi ja vesipullot tai kokispulloa en varmaan tarvi yöllä nyt. En halua enää yhtään boostia pysyä hereillä sitten kun pääsee ehkä yöpaikkaan. Mutta pyörästää palaaminen vettä, koska ne kuitenkin tuon laivan matkan aikana tulee juotua kaikki se mitä mä tästä otan mukaan. Sitten ei venytellä ja käydä täyttämässä tuolla vessassakin vielä pari vesipulloa. Ja tämmöstä, mutta edelleen tässä odotellaan. Ei enää oleva ihan samanlaista ruuhkaa täällä tosiaan kuin mitä on. Oli siellä niin Tallinna-Helsinki välillä. Otsa on pelittänyt hyvin. Kop. No niin, kello on 18.50. Mittarissa vain 165 kilsaa. Ei se mitään, päästi ajamaan laivaa jo nyt. Vielä tunti aikaa laivan lähtee. Tuo taas. Sinne meikäläinen sama laittaa. Täältä löytyy hyvää paikkaa. Jes, kiitos.